Moi, täällä on Reino Holopainen ja tässä videossa keskustelen Tuomas Lukkarin kanssa sairaanhoitajien työstä. Puhutaan alan hyvistä ja haastavista puolista, puhutaan hoitajien työoloista ja minkä takia hoitajat oli välillä lakossakin ja mitenkä on nyt saatu asioita sitten eteenpäin menemään ja minkä takia kannattaisi alalle mahdollisesti opiskellakin, vaikka siinä haasteita onkin. Ja Tuomaksella on myös pitkä kokemus kuntosaliharjoittelusta ja meillä on yksi aikaisempi podcast, jossa puhuttiin tästä treenaamisesta, niin kannattaa sekin käydä tsekkaamassa. Mutta nytten tervetuloa mukaan kuuntelemaan asiaa hoitajien tilanteesta. No niin, sinä olet sairaanhoitaja. Kyllä. Ja sulla oli siinä, oliko sulla kaksi eri titteliä? Joo, se sinä on niin kuin Kyssillä nykyisellä nimikkeellä perfusioteknikko sairaanhoitaja. Meitä ei, jos en hirveästi valehtele, niin meitä ei Suomen nimimalla ole kuin mitä meitä on tällä hetkellä 5. Okei. Eli käytössä kahtoon tarkoittaa se, että minä toimin leikkausyksikössä sairaanhoitajana, anestesiasairaanhoitajana tällä hetkellä ja sitten niin kuin perfusioteknikkona ja perfusiohoitajana, eli siis sydänkeho kokonaan, että käytän yhdessä sydänanestesiologin kanssa sydänleikkauksen aikaa, mitä tarvitsee. Joo. Minkälainen koulutus siihen on, kun jos teitä on niin vähän, että 5 vaan koko Suomessa? No siis Suomessahan on siis perfusiohoitajia on niin kuin, tällä nimikkeellä vai ei ole. Niin Suomessahan niin kuin perfusiohoitaja on kaikissa yliopistosairaalassa, missä tehdään sydänleikkauksia, on monesti perfusiohoitajia, jotka sitten niin kuin toimii sydänanestesiologin kaverina ja yhteys niin kuin tavallaan työparina. Meillä se vaan on niin kuin muuttunut tähän, että kun meillä on toiminkuva on hieman erilainen, mitä niin kuin muualla Suomessa, mitä me tehdään. Että me ollaan hyvin paljon niin kuin esimerkiksi niin kun käytetään sitä sydänkeuhkokoneetta hirveän paljon niin kun itsenäisesti. Sille sitä sydänanestesiologi on siinä niin kun tavallaan kaverina, että sydänanestesiologi saa keskittyä enemmän sillä tavallaan potilaan niin kutsutussa pääpuolessa, niin kun, että pystyy hoitamaan potilasta, että pystyy sitten hoitamaan lääkityksiä ja ultraamaan sydäntä ja tekemään kaikkea tämmöisiä. Että meillä on niin kun paljon, tehdään niin kun paljon itsenäisemmin sitä työtä sitten myös siinä. Koulutus on käytössä kahtoin se, mitä niin kuin nykyisellä on, että tietenkin sairaanhoitaja pitää olla. Eli se on se 3,5 vuotta ammattikorkeakoulussa käymään sairaanhoitajaksi. Ja sitten niin kuin, mikä niin kuin nykyisellään on, että sitten niin kuin vaatimuksena on se, että sitten pitää olla myös ollut töissä. Eli käytössä kahtoin, kun ajatellaan, miten nykyisellä meillä menee, niin on se, että ensin luot itse sairaanhoitajaksi, käyt syventämään harjoittelun meillä. Eli käytössä katsoa niin anestesia, tai siis niin leikkaussalityöhön, perioperatiivisen hoitotyöhön syventävä harjoittelu. Ja sitten sinä perehdyt sinne käytössä katsoa niin pääasiassa anestesia puolelle, eli sinusta tulee niin anestesiahoitaja sitä kautta. Ja sitten niin kuin siitä työkokemusta sitten mielellään yli 3 vuotta, että olet sitten niin nähnyt tarpeeksi niitä sydän toimivitte sydänleikkauksia tarpeeksi, että sinulla on sitten semmoinen niin kuin pohja sitten tavallaan siihen, että sinä pystyt sitten niin kuin perehtymään sitten siihen niin kuin perfusiopuoleen. Ja sitten perfusiopuolen perehdys on niin kuin työpaikkakoulutus, johon kuuluu sitten niin kuin erinäköistä oppimista ja oppimisia siihen työssä oppimisen ohella, ja se kestää sitten niin kuin noin vuoden. Eli käytännössä kahtoi siihen, että pääset niin kuin näihin, pääset niin kuin meillä tuommoisen niin perfusioteknikkotittelin, niin siihen menee se 7 vuotta vaikka. Joo, nyt sulla on alalta kokemusta aika paljon. Joo, minä olen itse aloittanut 2012 tuolla samaisessa yksikössä. Ja sitten perfusiohommissa on sitten ollut, se on tämä perfusiohomma on pikkusen elänyt tässä vuosien aikaa, että niin kuin meillä on ollutkin semmoinen tarkoitus. Minä olen nyt ollut itse näissä perfusiohommissa, niin olisinko ollut 9 vuotta suunnilleen. Jos en hirveästi valehtele. 90 vuotta suunnilleen. En ole paljonko sitä tullut. 8 vuotta.
8 vuotta on tarkka, joo. Tällöin pitää vähän saa aika jännäkin. 8 vuotta ollut niissä perifuusion hommissa. Teitkö sinä sitä ennen sitten perussairaanhoitajan? Kyllä, työtä? Minä olin siis niin kuin meidän yksikössä, minä olin anestesiahoitajan, että minä kävin sairaanhoitajakoulun, sitten olin tavallaan sen syventävän harjoittelu, eli se on niin kuin tavallaan se, mihinkä suuntaavuttaan, niin siihen liittyvä harjoittelu sitten olin siellä nykyisessä työpaikassani sen ajan. Ja siitä jäin sitten suoraan töihin ja sitten olin siinä jonkun vuoden, tein töitä ja sitten noihin perifuusiohommiin sitten pääsin. Paljonko sulla on koko työkokemusta niin kuin koko alasta? No nyt tulee, tuolla yksikössä on, tai siis noissa hommissa on ollut nyt sitä, siis käytössä 12 vuodesta 2012 lähtien, eli nyt vuodenvaihteessa tulee 11 vuotta. Ja sitten mitä nyt niin kuin heti kun vaan koulusta saa opintopisteitä tarpeeksi, niin sitten on niin kuin lähihoitajan sijaisuuksia tehnyt. Ja, eli käytössä 2009 lähtien on siis niin kuin hoiturihommia tehnyt. Joo. Niin kotihoidossa kuin sitten osastoilla. Ja sitten kun opintoja on tarpeeksi karttu, niin sitten saa rahoitajan sijaisuuksia neurokirurgialla ja sisätauvelle. Joo. Kaiken näköisesti. No miten sinä nyt, kun on noin paljon 11 vuotta pyöreästi kokemusta alalta, niin mitenkä on muuttunut ala tässä ajassa? No siis onhan se siis teknistynythän se on myös. Siis niin kuin näinkin lyhyessä ajassa, kun ajatellaan siis vaikka nyt en itsekään ole aloittanut vielä silloin, kun on niin kuin oikeasti vasta aloitettu näitä hommia, niin siis hirveästi se on mennyt eteenpäin, että on sitä tietotekniikkaa on paljon kaverina. Että hirveän paljon niin kuin asioita menee suoraan tietokoneelle, just potilasvalvonnoista ja sitten lääkkeistä ja ruiskupumpuista ja sitten niin kuin kaikki tiedot, mitä kirjataan, niin kirjataan sähköisen järjestelmiin. Että semmoista niin kuin paperille tekemistä on enää niin kuin äärimmäisen väärin. Et silloinkin itsekin kun aloitte, niin anestesia kaavakkeita täytettiin ja kirjoitettiin itse käsiin niille paperille, että miten se on se anestesia mennyt ja kaikki lääkkeet sinne yleensä muuta. Nyt menee, kaikki kirjataan sähköisesti. Mm. Et siinä osalta ainakin on mennyt hirveän paljon eteenpäin. Ja sitten tietenkin kyllä tässä, niin kuin tässäkin niin kuin minun kohtalaisen lyhyessä työurassa, niin kyllähän se tavallaan se ihmiset, tai niin kuin, ketkä leikkauksin tulee, niin se ikä tavallaan, keski-ikä niin kuin menee koko ajan ylöspäin. Eli käytössä kahtoon tarkoittaa se, että ihmiset on terveempiä, että ne joutuu vaan sitten vanhemmalla iällä vasta sitten tullut niitä ongelmia, että ei ole siis... Jos ajatellaan esimerkiksi sydänleikattavia ihmisiä, niin siellä on semmoinen 70 ruppaa aika semmoinen keski-ikä olemat. Ei ole semmoisia, niin kuin harvassa on enää semmoisia niin kuin 50, jotka tarvitsee ohitusleikkaukset. Joo, no tuo on ihan mielenkiintoista kuulla, kun toiselta puhutaan, että ihmiset on koko ajan sairaampia nykyään, mutta kuitenkin noin päin. Oot nähnyt, että se nousee niin kuin myöhemmäksi se. No se on tietysti meillä leikkausalissa vähän sille, että me nähdään semmoinen tietynlainen niin kuin jäävuoren huippu vaan nähdään. Ja meillä varsinkin sitten, kun sitä tehdään semmoista niin kuin raskasta kirurgiaa tehdään. Että niin kuin isoja leikkauksia, sydänleikkauksia ja sitten just tuommoista niin kuin isoa aorttakirurgiaa ja verisuonikirurgiaa ja isoja niin kuin kalloleikkauksia, kasvaimia, aneurysmia ja kaikkea tämmöisiä tehdään. Se on toisaalta meille näkyy se semmoinen tietynlainen niin kuin jäävuoren huippunäkky. Ja sitten tietenkin niin, ei voi tietenkään sanoa, että se joka paikassa on se 70 se keski-ikä. Että onhan se tietenkin niin kuin nuorempaa ihmistä leikata, jolleka on sitten niin kuin ne vaivat sitten niin kuin tullut kohtalaisen yllättäen. Mutta se, että niin kuin, ei ole semmoista, niin kuin, hirveän vähän on enää semmoista niin kuin 5-60 ohitusleikattavaa on, että se on siinä mielessä on mennyt, asiat on mennyt eteenpäin. Että sitä ennaltaehkäisevää työtä on varmasti paljon, tai siitä johtuu paljon tämä, että sitten on semmoista, ei nuorta ihmistä enää leikata. Joo. Sydänpuolella varsinkin. Joo. Miten sinä näet, kun paljon haukutaan ravitsemussuosituksia ja kaikkia maailman suosituksia, että tosiaan, että ne vaan että laskee ihmisten terveys, että ne sairaudet johtuu jopa niistä suosituksista ja näin, niin miten sinä näet? No ehkä siinä on sitten tavallaan se, että sitten ne sairaudet tulee, että jos ajatellaan, jos mietitään, että ihmiset muuttuu sairaammiksi, niin johtuuko se siitä, että niille diagnosoidaan niitä sairauksia lisää, mikä taas tarkoittaa sitä, että ne sairaudet on saatu aikaisemmin kiinni, jolloin niitä pystytään jollain tavalla sitten niin kuin
hoitamaan. Et sit jos ajatellaan, että mennään niinku vuosikymmeniä taaksepäin, että kun ei ole ollut mitään tämmöisiä suosituksia, sitten puhutaan esimerkiksi tästä Pohjois-Karjala-projektista, mitä Pekka Puska teki aikana, että se ruvetti niinku keskittymään oikeasti siihen, että miten suolaa menee, miten rasvaa käytetään ja muuta. Niin nykyisin ehkä niinku tuommoiset asiat saadaan aikaisemmin kiinni, jotka on aikaisemmin ollut hyvinkin fataaleja sitten. Että miten sen ottaa. Että kyllä niinku itsekin ennemmin se, että sitten minulle todettaisiin joku sairaus aikaisemmin, että se saadaan aikaisemmin kiinni, jota pystyttäisiin vähän sinne pikkusen ennaltaehkäisevästi hoitamaan. Että saattaisi niinku pärjätä pikkusen vähemmän. Esimerkiksi jos joku sokeritauti kiinni, mitä aikaisemmin se saadaan kiinni, niin aina parempi. Niin. Tai sitten joku semmoinen, että sulla on just sitä kalakkitautia, eli sitten kolesterolitautia tämmöistä, että se ruppaa se kalakki kertymään tuonne elimistöön, niin ruppaa suonat menemään tukkoon. Mitä aikaisemmin se huomataan, niin sitä aikaisemmin sitä pystytään niinku sitten hoitamaan, että sitten ei välttämättä jouduta edes siihen pisteeseen, että sinä joutuisit tuonne niinku syvään leikkuun. Mites muuten nämä, kannattaisiko noita seurata, niin kuin vaikka ei olisi mitään oireitakaan, niin kannattaisiko mittauttaa kolesteroli ja verensokeri, tämmöisiä asioita niin kuin jo nuoremmallakin iällä? Kyllä, minä ainakin itse, no siis tässä tullaan taas siihen, että kun tulee vuosia lisää, niin voi suositella sitä, että kyllä niin kuin melkein kannattaisi jokaisen käydä. Ja varsinkin jos ajatellaan, että sitten jos olet työssä käyvä ihminen, niin kuulut sitten kuitenkin työterveyshuollon piiriin, niin siellä niin kuin vuosittain käyt labradorilla, niin se ei iso vaava ole. Ja sieltä kuitenkin niin aika paljon saa sitten asioita kiinni. Ja sitten niinkin yksinkertainen asia, kun verenpaine mittaa vaikka silloin tällöin toisin. Sen saa äkkiä kiinni kyllä. Kun useinhan näissä odotetaan niin kuin vasta johonkin eläkeikään, niin kun ruvetaan niitä seuraamaan, mutta voihan se olla jo nuorempana. Jos vaikka sitä diabetesta mietitään, niin sehän voi tulla hyvin aikaisin. Kyllä, kyllä. Ja se on toisaalta, mitä aikaisemmin se saadaan kiinni, sitä helpommin se on sitten saada tavallaan sitten tietynlaisen hoitotasapainon, että sitten voi olla, että pärjätään sitten pelkästään just jollain ruokavalion muutoksella, että sitten ei välttämättä tarvitse ruveta niin kuin syömään siis mitään lääkityksiä tai sitten insuliinia pistämään tai muuta vastaavaa, että semmoisella ennaltaehkäisevällä toimilla sitten saatetaan päästä siihenkin pisteeseen. Tai sitten esimerkiksi se, että niin kuin korkeita verenpainetta, niin voi olla, että päästään niistä verenpainon lääkkeistä eroon pelkästään sille, että kun sä käyt jossain, niin sitten sinun pikkusen ruokavalio muokataan ja vähän rupeat liikkumaan lisää, että saat painoa alas, niin sitten sen verenpainon lääkityksen tarvekin saattaa loppua. Että kyllä mitä aikaisemmin vaan ihmiset kävisi, ihan just vaikka vuosittain labroilla ja sitten mittaisivat sitä verenpainetta silloin tällöin toisinaan, niin varmasti tekisi paljon niin kuin vaikutusta siihen, että saisi aikaisemmin asiat kiinni. Joo. Mitä kaikkea siinä olisi niin kuin hyvää mitata? Sanoit sen verenpaine. Yksi, mutta mitä muuta? No sitten jos ajatellaan, että jos työterveyden piirissäkin oot, tai jos et oo, niin kyllä kuitenkin kunnalliselle puolellekin mahdollista päästä, niin sitten varmasti ihan semmoinen niin kuin perusverenkuva ottaa, että sieltä näkyy hemoglobiinit ja kaikki tämmöiset. No sitten tietenkin kolesteroli hyvää mitata, sokerit tulee siinä samassa, että nähdään sitä paastosokeri, missä tasolla ollaan. Niin ne kun ottaa kerran vuotta, niin varmasti riittää ihan hyvin. Et se ei kyllä suunnan näyttää sitä, mihinkä ollaan menossa. Mitäs mieltä oot sitten tämmöistä vaikka vitamiinitasoista, D-vitamiinista puhutaan paljon, että olisiko sitä hyvää mittauttaa? No miksi ei? Samahan se on siinä, jos on vaan mahdollista ottaa, niin totta kai se kannattaa ottaa, että sitten pystyy myös niitäkin kautta sitten vähän miettimään sitä olonkohennusta ja muuta, että sieltä jos äkkiä löytyy sitten jotta, niin sitä sitten pystyy taas niin kuin ennakoimaan asioita ja sitten muuttamaan asioita. No miten muuten sitten, kun niitä vitamiinia tai kivennäisaineita on aika iso määrä kuitenkin, niin onko siitä tavallaan hyötyä, jos ne kaikki vaikka mittaa? Vai onko siinä sitten jo semmoista turhaa? Niin, tuo on niin kuin sinänsä aika hyvä kysymys. En ehkä niin kuin lähtisi, jos ajatellaan, että sä niin kuin tuommoisen niin kuin vitamiineja ja tuommoisia kivennäisaineita mittaamaan, ellei sulla ole sitten semmoista selvää syytä, että niistä ruvettaisiin epäilemään, että se johtuisi jostain tämmöisestä. Että kyllä itse ainakin melkein ajattelisi sitten pysyä siinä, että vuosittain ottaisi vaan niinku just semmoiset niinku peruskuvat, että sulla niinku tavallaan on sokerit kunnossa ja sulla on kolesterolit kunnossa ja muutenkin labrat pysyy hyvänä.
niin semmoisia ottaisi vuosittain. Mutta sitten jos rupesi tulemaan semmoisia oireita, että olisi niinku syytä eppäillä ja muut pysyy niinku aisoissa, niin sitten vasta ottaa semmoisia niinku tarkempia. Koska sitten jos aina ottaa niitä, niin sitten se on vähän semmoista, niinku, se on semmoista ylimääräistä, vähän semmoista, vähän turhaksi menee sitten. Kun noitahan voi yksityisellä puolellakin mittauttaa, että saa tosi tarkan. Kyllä. Ja ne saattaa sitten maksaakin tuhansia euroja. Että sitä just, että jotkut urheilijat esimerkiksi tekee sitä, että ne haluaa hyvinkin tarkkaan seurata niitä. Mutta tosiaan oot sitä mieltä, että ei niin tarpeellista ole, jos ei ole mitään oireita. Niin, en ainakaan itse ole sinänsä niinku kokenut tarpeeksi ottaa niinku just näitä, että ottaisi kaikki semmoiset mahdolliset hiveenannet mittaissa muuta, niin en ole itse ainakaan kokenut sinänsä tarpeelliseksi, kun ei ole semmoista oiretta, miksi tarvitsisi ottaa. Et sitten tietenkin tuosta rupeaa tulemaan semmoiset, että just jotain väsymyksiä ja muita, ja sitten oot semmoista matalalentoa muuta, niin sitten ehkä se, että jos muut labrat on kunnossa, niin sitten ruveta perkkaamaan että mistä se voisi johtua, ja sitten sieltä ruveta niinku poissulkemaan niitä asioita. Et niin kuin sanoit, että jos rupeat niinku yksityisen kautta ottamaan just jotain verikokkeita, niin sinne äkkiä sataan, jos toinenkin menee rahaa sitten herkästi, että sitten niinku käyt vaan varmistamisen varalle ottamassa. Kyllä. Joo, mutta tässä on ihan positiivista kuulla se, että lääketiede on ihan luotettavaa, että kun nyt sitä niin hirveästi kritisoidaan ja sitäkin, että annetaan pelkästään lääkkeitä, ei puututa edes siihen ruokavalioon tai elintapoihin, mutta ilmeisesti kuitenkin puututaan, että niin kuin pyritään siihen, että ei tarvitsisi lääkkeitä käyttää. Niin, kyllä ainakin itselle semmoinen käsitys, niin kuin, en nyt voi sanoa, siis itsekin kuulen täysin tätä niin kuin samaa, että hirveän herkästi mennään siihen, että pelkästään vaan lääkkeillä. Mutta kyllähän se monesti sitten ainakin itsellä on semmoinen niin kuin näkemys ja usko tähän asiaan, että kun jos sä menet tietyn vaivan takia lääkäriin, niin tietenkinhän se, että jos se sinun tilanne on, niin kuin, että ollaan jo tavallaan siellä niin kuin viitearvoja yläpäässä, esimerkiksi vaikka jossain sokerihoidossa, että sitten sä meet sinne vasta siinä vaiheessa, kun ne sokerit on siinä pistetty, niitä pitäisi jo hoitaa, niin sittenhän sun pakko määrätä sitä lääkitystä, että se saadaan niinku hoidettua semmoiselle tasolle, missä sen kuuluisi olla. Mutta kyllä siihen niinku liitetään sitten kuitenkin sitä, että sitten ruvetaan niinku perkaamaan, että sitten annetaan sitä ravitsemustietoa ja sitten kehotetaan tekemään asioita niinku eri tavalla, että sitten päästäisiin tavallaan sitä lääkityksestä eroon. Että tässä tullaan just tavallaan sitten siihen, että ihmisten pitäisi muistaa se, että käyvä ottamassa niinku just ne perusvereet itse, että niinku pysyisi tavallaan kartalla. Mm. Että ei sitten mentäisi tavallaan sitten siihen pisteeseen, että sitten sulle tullaan jo hirveästi oireita ja sitten sinä niinku joudutaan sitten tavallaan hoitamaan niitä oireita jo sitten niinku lääkityksellä suoraan, että ei kereitä niinku tekemään semmoisia niinku elämäntapaan muutoksia ennen kuin joudutaan sen lääkehoitoon. Onko siinä mikään syy nyt tiedän, että jotkut miettii, että miksi niin kuin ottaa se lääkitys, että miksi ei vaan ensin kokeilisi muuttaa niitä elintapoja? Mutta onko siinä se, että kun se on sen verran pitkällä jo ne oireet, niin yritetään ehkäistä se, että tulee jotain pysyvää vahinkoa sitten tai kuolema jopa. Tai, niin kuin, että on sen verran korkea riski siihen, että ei tavallaan riitä se, että kokeillaan muuttaa vaan niitä elintapoja. Kyllä minä itsekin näkisin sen näin. Että siinä on just tämä, että sitten on tavallaan, siihen on pakko reagoida jollain tavalla. Koska sitten siinä voi niin kuin esimerkiksi semmoinen korkeakin sokeri, että jos sitä ei ruveta hoitamaan, niin se voi olla hyvinkin fataali sitten siinä. Tai sitten se, että ainakin johtaa sitten siihen, että sitten joutuu niin kuin sairaalaan sen takia. Että sitä ei ruveta hoitamaan. Ja sitten ajatellaan joku elämäntapaa muutoskin ja ruokavalion muutos ja tämmöinen. Niin se ei tapahdu päivässä kahdessa, vaan se on sitten niin kuin pitkä aikajana tulos. Että se ei välttämättä, ei, jos ajatellaan esimerkiksi verenpainehoitto, että sinä menet lääkäriin sen takia, että sulla on niin kuin korvissa suhisee et, ja on vähän semmoinen huono olo, ja sitten meet sinne, ja sitten sulta mitataan semmoiset 2,5 paineet, niin ei siinä. En usko, että kukaan uskaltaa mennä sanomaan sitten, että no mene leppäämään ja rupeat syömään vähän paremmin ja otat suolia vähän vähemmän, että kyllä sitä laskee. Vaan se, että niinku, kyllä sitä hyvinkin lyhyellä aikataululla, tietenkin sitä varmasti kontrolloija alaa, kun hyvinkin tiuha, että onko se vaan semmoinen kertaluontoinen vai että jatkuuko se. Mutta se, että ei sitä voi jäädä niinku pitkäs aikaa seuraamaan.
Että se kuitenkin sitten sitä tulee niitä kerrannaisvaikutuksia sitten äkkiä, että sitten siellä tulee niinku muita haittoja sitten äkkiä. Hmm. No nyt yksi sitten, mikä vähän semmoinen tärkeäkin teema voisi tässä olla, että kun tietää selkeästi, että niinku tiedettä on, tiede on paljonkin tietoa, miten hoidetaan ja mitä kannattaa mitata ja niin edelleen. Että tavallaan sitä on ja tulee koko ajan lisää. Mutta sitten se, mistä saattaa ehkä tulla niitä huonojakin kokemuksia, on se, että joutuu aika nopealla tahilla lääkäri tai hoitaja olemaan sen yhden potilaan kanssa. Mm. Et ei ole välttämättä aikaa niin kun tutkia kaikkea, kaikkea niin kun mahdollisimman tarkkaan. Niin siitä voi tulla sitten just semmoinen vähän huono kokemus. Mm. On vaan se vartin lääkäriaika ja se ei kaikkia elintapoja siinä kerkeä. Kerkeä käsitellä, niin miten niin kuin koet tämän niin kuin hoitajan näkökulmasta, että millä tavalla on sitä aikaa, että miten koet sen, että miten paljon on niin kuin potilaita vaikka päivän aikana, että miten pystyy se yhden potilaan kanssa olemaan? No, minä voin vaan niin kuin oikeastaan sanoa niin kuin leikkauslin puolelta, koska minä olen itse siellä ollut niin pitkään töissä, mutta sitten mitä on niin kuin kollegoita on sitten niin kuin osastoilla ja sitten mitä kuulee niin kuin just tuolta päivystyksen puolelta ja teho-osastoja ja muuta, niin se, että tavallaan se henkilökuntatilanne kun on niin huono, että sitten mennään niin kuin nahkoilla koko ajan, niin ajatellaan sitten jossain päivystyksessäkin, että sitten kun sinne tulee sitä ihmismassaa paljon ja kaikki kuitenkin sen hoidon tarvii tasolla tai toisella, niin siinä tullaan just sitten siihen, että siinä ei yksinkertaisesti ole vaan sitä aikaa, että kun kaikki pitää saada hoidettua. Ja sitten jos henkilöstömäärät on, niin kuin resurssit on niin kuin minimissään, millä pyöritettää sitä, niin siinä kärsii just tämä, että se ihminen, joka sinne tulee, niin se saa hirveän vähän sitä aikaa sille omalle vaivalleen. Että se on, niin kuin, se on äärimmäisen harmillista. Ja se, että siinä, niin kuin, tähän tilanteeseen niin kuin, ollaan ajavuttu sen pitkän ajan aikana. Että se on niin kuin, 10-15 vuottahan tästä on niin kuin, puhuttu, että tämä tilanne tulee olemaan tosi huono. Ja sitten kun ajatellaan näitä ikäpolovia, ketkä nyt niin kuin, eläköittyy, niin tässä on niin kuin, viimeisen 2 vuoden aikana meiltäkin on eläköitynyt meidän yksiköstä yksinään, niin jo 1,5 ihmistä. Että se on se, se ruppee tavallaan se ikäpolvi olemaan sitten semmoinen, että se on ne suuret ikäluokat ruppee jäämään eläkkeelle ja jää eläkkeelle. Että se siihen on niinku rumaasti sanottuna ollaan sille myöhässä jo. Mutta onneksi niinku suunta saadaan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että saatais niinku allaa semmoiseksi vetovoimaisemmaksi ja niin kuin semmoiseksi, että ihmiset haluaisivat tulla töihin ja sitten alasta tehdä semmoinen, ala olisi semmoinen, että sitä arvostetaan ja niin kuin tehtyä työtä arvostetaan. Niin sehän se tekee sitä alasta semmoinen, että ne ihmisiä tulla opiskelemaan ja muuta. No tuo on niin kuin itse kuvittelen just, että erityisesti kun on tuommoinen työ, missä hoidetaan ihmistä, niin se on tosi harmi, että siinä on niin kuin kiire koko ajan. Ja niin kuin voi olla, että jotkut potilaat jää sitten niin kuin kokonaankin ilman huomiota välillä. Että ei kerkeä tehdä vaan se, sitä, että käy kysymässä, mitä kuuluu esimerkiksi. Ja siitä tulee just niitä kokemuksia, että ei välitetä ollenkaan. Niin kuin just tuossa työssä olisi erityisen tärkeä se, että ei olisi hirveä kiire. Että se, miten niin kuin näet, että mistä se johtuu? Että onko se, että ei tule uusia ihmisiä alalle, vai niitä ei oteta töihin, että säästetään niissä palkoissa, vai sekä että, vai mikä siinä on? No kyllä se trendi nyt on vähän ollut se, mitä on niinku pystynyt niinku lukemaan tuolta niinku valtamediasta, ja varsinkin nyt tämä niinku viimeisin vuosi on varmaan tässä ollut semmoista melkoista myllökköä. Että se, että niinku ihmisiä on lähtenyt pois, ihmiset on vaihtanut alla, koska ihmiset on niin kuin leipiintynyt siihen, että tavallaan se arvostus heidän ammattiaan kohtaan on niin kuin niin huono, että niin kuin
ei yksinkertaisesti halua niin kuin omaa elämäänsä antaa sille työlle. Ja sitten niin kuin ihmiset lähtee pois semmoista työstä, mitä ne niin kuin tykkäisivät tehdä, mutta sitten eivät niin kuin yksinkertaisesti enää voi jaksa. Että se niin kuin ihmisellekin on, niin kuin sanotaan, että jokaisella ihmisellä on se oma ämpäri, mihinkä mahtuu tietyn verran vaan. Ja sitten kun se menee yli, niin sitten ihminen ei enää jaksa. Hmm. Ja sitten on paljon, niin kuin on kuullut näitä, että sitten ihmiset lähtee pois sen takia, koska se työ kuormittaa niin paljon, että ei yksinkertaisesti vaan niin kuin, ei kykene enää tekemään sitä työtä. Ja siinä tullaan sitten just siihen, että ihmisiä lähtee pois, ja sitten sitä ei saada millään tavalla paikattua, kun ihmisiä ei sitten myöskään sitten tule. Hmm. Että sitten jos ajatellaan, että viimeinen vuosi tuossa niin kuin käytössä kahtoin noita neuvotteluja käytiin, jotka nyt niin kuin onneksi sitten saatiin päätökseen ja päästiin niin kuin oikeaan suuntaan tämän asian kanssa, että ruvetaan niin kuin saamaan sairaanhoitajille ja hoitoalalle ylipäätään sitä palakkaa ylöspäin, joka tietyllä tapaa luo sitten sitä houkuttelevuutta, niin kuin tavallaan hakeutua alalle ja tulla töihin. Niin toivottavasti jatkossa päästään niin kuin siihen, että meille tulisi ihmisiä enemmän töihin ja ihmisiä kiinnostaisi. Hmm. Ja se, että ihan varmasti se on niin kuin äärimmäisen harmillista, on just tavallaan se, että se varmasti ihmisille just tuleekin tämä kokemus, että kun ei sillä hoitella oikeasti ole aikaa, kun se 50 minuuttia, ja sitten on pakko kiittää jo seuraavan paikkaan. Niin se tulee tavallaan se olo siitä, että ei tavallaan välitetä. Hmm. Mutta kyllä ne, jotka tällä alalla on, niin heitä harmittaa ihan yhtä paljon se, että ei kerkiä olemaan ihmisen luona kuin sitä ihmistä, jonka luona ei kerätä olemaan. Hmm. Miten sen saisi houkuttelevammaksi se ala? Mikä siinä on, että miksi se ei kiinnosta? No kyllähän se, jos ajatellaan se, että niin kuin esimerkiksi sairaanhoitajan peruspalakka, ennen näitä neuvotteluja, mitä on, niin sairaanhoitajan peruspalakka on 2500 jotta euroa, noin 2600 euroa kuukaudessa, niin sehän on, mitä on niin kuin noita erinäköisiä tilastoja ja muita on kahtonut, niin kuitenkin kyseessä on 3,5 vuoden ammattikorkeakoulututkinto, 210 opintopistettä, niin ammattikorkeakoulujen keskiarvossa niin se palkka, niin kuin valmistuneen palkka, niin se pyörii, että se on noin 1000 vähemmän mitä muilla aloilla. Et siinä on se yksi. Joo. Huono palkka. Niin, se on niinku, tai siis se siihen työhön. Niin, näin. Ja sitten se vastuu on kuitenkin aika kova. Joo. Mitenkä sinä arvelet, että se on mietitty se palkka? Et minkä takia se on huonompi? Se on hyvä kysymys. Tuohon en osaa kyllä mennä vastaamaan, että mistä se on niinku, mistä se on alun pitää sitten, mitenkä se on ajan saatossa, mitenkä se on saatu, tai mitenkä se on määritelty se palakka. Siihen ei kyllä ole semmoinen sanoa. Mutta onneksi se suunta nyt on niinku siihen oikeaan suuntaan, että sitä ruvetaan pikkuhiljaa nostamaan ja niinku ruvetaan pääsemään niinku tavallaan sinne tasolle se palkan suhteen, mikä se pitää koulutusta vastaavana ollakin. Joo. No miten sinä, kun sanoit, että ei arvosteta hoitajia, ja millä tavalla se näkyy, että ei arvosteta se palkka yksi, mutta mitenkä muuta? Niin, no siis palkka on ehkä se on niinku semmoinen pitkä aikajänteen tulos, ja, tai että mitä niinku pitää korjata tässä ajan saatossa. Mutta se, että niinku just näitä niinku lausuntoja, mitä niinku esimerkiksi viimeisen vuoden aikaa, mitä on niinku lehissä kirjoiteltu, niinku, että nyt kun ei tarkasti enää muista, mutta niin kuin syytetään sitten niin kuin hoitajia siitä. Esimerkiksi siitä, että yritetään omaa lakko-oikeutta käyttää siihen, että saataisiin niin kuin asioita parannettua, niin sitten syytetään siitä, että niin kuin ihmiset ei saa hoitoa ja ihmiset sitten niin kuin jää hoitamatta sen takia, että käytetään sitä oikeutta yrittää parantaa työoloja. Ja sitten ollaan tavallaan sitten se, niin kuin esimerkiksi se, että missä niin kuin joka paikassa moni on sanonut ja kirjoittanut, ja sitten niin kuin näitä erinäköisillä Instagram-tileillä ja muuta, niin
tavallaan on siitä sanottu, että ainoastaan siinä vaiheessa oltiin huolissaan tästä potilas- tai siis hoitajamitoituksesta, kun hoitajat oli lakossa. Vaikka se tilanne on niin kuin täysin sama ollut jo ennen lakkoja. Mm. Ja sitten osassa yksiköissä oli silleen, että kun me niin kuin oltiin lakossa, niin sitten kun annetaan sitä tavallaan sitä suojelutyötä, eli siinä niin kuin työnantaja sitten niin kuin sanoi, että me tarvitaan tämän verran hoitajia, että homma pyörii, niin suojelutyöaikaan sitten osassa paikoissa oli enemmän hoitajia, mitä niin kuin ennen lakkoa. Et sitten tavallaan se, että hoitajia ei niin kuin kuunneltu siitä huolesta, että meitä on liian vähän yksiköissä. Ja sitä asiaa on niinku yritetty tuoda julki, että ei oo porukkaa. Että pitäis, ei oo porukkaa, että jotta pitää asialle tehdä. Ja niinku isossa mittakaavassa, että se väki vaan vähenee. Että tavallaan se, että ei tultu kuulluksi. Ja sitten jouduttiin menemään niinkin pitkälle, että just että oltiin lakossa. Oli niinku niitä pari viikon kestäviä lakkoja oli. Että sitten niinku oltiin, pelkästään vaan annettiin suojelutyötä. Hoidettiin tietysti kaikki, ketkä sitä hoitoa tarvitti, mutta sitten tavallaan semmoinen, ne kiireettömät, esimerkiksi kiireettömiä leikkauksia jouduttiin peruumaan ja siirtämään, koska sitten niin kuin tavallaan ne jää lakoon alle. Ja sitten jouduttiin menemään jo lopulta niin pitkälle, että sitten suunniteltiin jo niin kuin tavallaan semmoista joukkoirtisanoutumista. Niin tavallaan, että miksi pitää sitten mennä niin pitkälle, että ennen kuin tullaan kuulluksi. Mm. Että ehkä se. Mutta niin kuin onneksi niin kuin kuitenkin sitten tavallaan päästiin jonkunnäköiseen sopimukseen ja sitten toivot, niin kuin itse toivon ainakin sitä, että jatkossa kun sitten muutamien vuosien päästä, kun uudelleen sitten neuvotellaan niin kuin näitä sopimuksia, että sitten meitä kuunneltaisiin jo aikaisemmin, että ei tarvitsisi mennä näin pitkälle tämän asian kanssa. Että kun ei se kukka ei voita siinä, että me ollaan niin kuin poissa sieltä töistä, koska ihmiset tarvii sen hoidon. Hmm. Ja sitten kuitenkin me halutaan ihmiselle se hoito antaa. Ja me halutaan ihmiselle heidän tarvitsemaan hoito me halutaan antaa. Joo, kyllä. Mitä mieltä sinä ottaa sitä pakkotyölaista? Se meni kyllä niin kuin itsellä ainakin, niin se meni ihon alla. Että kyllähän se, jos ajatellaan, että niin kuin sinulle tullaan sanomaan, että Reino tulee töihin ja sinä et siihen vastaa sinun mitään. Mm. Ja sinä tulet töihin, sinä teet omat tuntis ja sitten, että minä voin sanoa, että no sinä et tehnyt vielä lisää niitä töitä, koska meillä ei ole porukkaa ja sinä et voi siihen mitään sanoa. Mm. Niin se oli aika kova paikka kyllä. Se tuntui tosi paha. Joo. Mutta se oli kuitenkin se, onneksi sitten kuitenkin se, että sitten äkkiä päästiin sitten siihen sopimuksen, vaikka jouduttiinkin niin kovia keinoja käyttämättä, sitten rupesi niin joukkoirtisanoutumisia suunnittelemaan ja muuta, niin kyllä se oli aina, itselle ainakin tuli semmoinen, että niin se pakkolaki kun tuli läpi, ja jos tätä asiaa ei ole saatu nyt niin ratkaistua, että ei olisi päästy sopimukseen, niin minä kotonakin sanoin, että en niin pakko lähteä pois. Joo. Että minä en omaa ihmisarvoni halua myydä siihen niin kuin tavallaan tuolle työlle, vaikka minä sitä tykkäänkin tehdä tuota työtä, niin en minä omaa ihmisarvoni halua ja omaa elämäni myydä sitten tuon toki. Että minulla pitää olla muutakin elämää. Niin. Ja siis varmasti moni muu ajatteli myös samalla tavalla, että ei se ole ihmisarvo semmoinen, että sitten niin kuin sinut pakotetaan töihin ja tekemään kysymättä. Että sinut voi jo vaan sanoa, että sä tulet töihin, piste. Mm. Ja teet vielä muiden töitä. Niin, ja sitten se, että sitten ajatellaan, ihmiset kuitenkin sairastaa. Ihmisille voi sattua vahinkoja, ihmisiä ei pääse tulemaan töihin. Mm. Ja sitten jos se on niin taas vaan tilanne, että ei ole hoitaja, niin sinulle voi tulla sanomaan, että sä tulet töihin, piste. Mm. Että jos siellä on niin kuin, tavallaan laino, jolla pystytään tekemään yli sen työaikalain määrittävän määrän töitä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että siis sinä tulet töihin, ei ole muuta vaihtoehto. Hmm. Se oli kyllä, se oli äärimmäisen ikävä, että se meni läpi. Joo. Joo, tuo on niinku harmi kuulla tämmöinen niinku pimeä puoli siitä alasta. Hmm.
että niin kun aloitettiin tämä keskustelu, niin kuulosti ihan hyvältä. Mm. Hyvältä asiat, että hyvää hoitoa on saatavilla ja niin poispäin, mutta sitten niin kun nämä syyt on siinä taustalla, miksi se voi vaikuttaa. Mm. Niin kun todettiin, että ei mukaan välitetä potilaista. Mm. Et se, että kyllä niin kun hoitajat tekee kyllä ihan varmasti kaikkensa siihen, että jokainen saa sen tarvitsemansa hoidon. Ja sitten se, että niin kuin monta kertaa sanoin, että se on äärimmäisen hyvä, että nyt päästiin siihen sopimukseen ja saatiin tehtyä semmoinen sopimus, että nyt niin kuin suunta on oikein. Ja tällä sitten saadaan niin kuin annettua tavallaan sitä tekohengitystä sitten tälle, että saataisiin ihmisiä tulemaan meille töihin, hakkeutumaan opiskelemaan, että sitten tulisi meille niitä kollegoita, joiden kanssa sitten saadaan tehdä näitä töitä. Hmm. Koska se, että kyllä niin kuin varmasti suurin osa ja kaikki hoitajat on niinku semmoisia, jotka tykkää tehdä sitä työtään ja ne tekee sen työn niinku täydellä syvämmällä, että saadaan niinku ihmiset hoidettua. Mutta se on. Välillä vähän tämmöistä, että sitten joutuu aina välillä vähän taistelemaan. Mm. Miehiä ei muuten hirveän paljon sairaanhoitajina ole. Et se on aika semmoinen naisvaltainen ala. Että miten koet sen, että mistä se johtuu, että onko se vaan semmoinen perinteinen sukupuolirooli tavallaan, että ehkä enemmän niin kuin miehet hakeutuu lääkäriksi, että onko se vaan joku tämmöinen perinne vai mikä siinä on? Tuo on ihan hyvä kysymys, tuohon osa sanoa. Lääkäreitäkin niin kuin melkein on siis enemmissä määrin niin kuin naisia on lääkäreitä meillekin. Hirveän paljon siis se, että niin kuin naisiakin on meillä. Kyllä se varmasti 50-50 menee ainakin se, että naisia on lääkäri. Että se on kyllä sillä puolella on taas saatu. Että en tiedä, missä vaiheessa hoitajapuolella menee sille sitä puolet on miehiä ja puolet naisia. Että siihen saa tämmöinen aika. Mutta siis sitä on paha mennä sanomatta, minkä takia sitten ei sitten niin kuin miehiä ole hoitajana. Siitä en osaa kyllä sanoa. Siihen on. Ajattelitko sinä itse, kun lähdit opiskelemaan alalle, niin sitä ollenkaan, että sitä sukupuolta niin kuin siinä, että meet niin kuin, että niin mietitkö sinä ollenkaan niin kuin sille, että tämä on niin kuin naisten työtä yleensä? Tai en ajatellut sitä sillä tavalla. Että minä jostain syystä se vaan niin kuin veti tavallaan sitten tuo työ ja tuo ala niin kuin puoleensa. Että se niin kuin kiinnosti tavallaan se, että kun tuo on semmoinen ammatti, että sä pystyy tekemään niin monia. Siis, että vaihtoehtoja on hirveän paljon, mitä pystyy alalla tekemään. Et sinä pystyt olemaan niin kuin sairaanhoitajana, pystyt olemaan leikkaussalissa, teho-osastolla, päivystyksessä, osastoilla. Sitten pystyt olemaan niin kuin vanhuspuolella, mielenterveys, kehitysvamma. Et sitä, niin kuin se kirja on tavallaan niin laaja, mitä sinä pystyt tekemään tavallaan tällä yhdellä ammattinimikkeellä. Niin se ehkä niin kuin olisi tavallaan se, mikä sinä kiehto. Ja niin kuin se sitten, että pääsee olemaan ihmisten kanssa, niin se on varmasti yksi syy. Joo, kyllä. Miten sä näet sen, että miksi valitsis sairaanhoitajan eikä lääkärin ammattia? No sehän on, niin, hyvä kysymys. Tietysti se, niin. Tietysti koulutus. Niin, siinä sitten on tietysti se, että tietysti sinne no lääkiksi on tietysti paikkoja on aika paljon vähemmän mitä niin kuin sairaanhoitajaksi. Ja tietysti se vaatii opiskeluokki sitten se, että sä oot niin kuin lääkäri, niin siihen menee minimissään se 6 vuotta. Ja sitten kun sä vielä erikoistut, niin sitten se on toinen mokoma äkkiä lisää. Tämä on semmoinen minun niin kuin raaka-arvio. No ne tietysti nehän on niin kuin eri koulutustasoa, ne on käytössä kattu. Että se on niinku yliopistotasoon ja sitten ammattikorkeakoulu on niinku vähän eri taso. Että sitten niinku ammattikorkeakoulu ja tuolta niinku hoitajapohjalta, niin sitten ne pystyy niinku hoitotieteitä pääsee sitten lukemaan tavallaan yliopiston sitä kautta. Ja siis pääsee sinne niinku lukiosta suoraankin hoitotieteitä lukemaan, mutta suositellaan sitä, että on niinku sairaanhoitajapohja enemmän. Tai hoitotyön pohja sinne niinku hoitotieteitä lukemaan. Mutta tuo, että niinku minkä takia valita sairaanhoitaja ja minkä takia valita lääkäri, niin ehkä sen pohjalta, mikä niinku itselle on semmoinen niinku paras vaihtoehto. Itse koin silleen, että niinku minä pääsen
noppemmin tavallaan tekemään sitten sitä työtä tuonne ihmisten pariin. Ja sitten se hoitaja on ehkä kuitenkin sitten huomattavasti paljon enemmän tavallaan se ihmisen kanssa tekemisissä, mitä sitten lääkäri. Et lääkärillä on hirveän paljon sitä muutakin, ja sitten lääkärillä on tavallaan sitä asiakaskunta on sitten huomattavasti paljon isompi niin kuin yhtä lääkäriä kohden versus yhtä hoitajia kohden. Kuitenkin siinä määrässä. Ja sitten se, että monestihan ihmiset tulee ensin hoitajalle, josta sitten mennään lääkärille. Että sä oot hoitajana ehkä se ensimmäinen kontakti sille ihmiselle, joka tulee sitä apua sitä hakemaan. Joo. Mitä sinä sanoisit ihmisille, jos nyt yritetään houkutella niitä uusia ihmisiä alalle, että vaikka tuli tässä nyt näitä huonoja puolia, niin mitä hyviä puolia koet, että miksi kannattaisi tulla? No kyllä siis se, että niinku se että saat olla ihmisten kanssa töissä, se, ja sitten saat niinku ihmisiä auttaa silloin, kun hyöstää apua on niinku isoimmillaan tarvitsee, ja olla tavallaan se niinku ensimmäinen, joka sitä niinku apua yleensä tarjoaa. Ja sitten se, että sinä, on niinku, sinä näet tavallaan sinä työtä tehdessä myös sen, sitten ajatellaan, että oli lyhytkestoisempi tai pitkikestoisempi hoito, niin sinä näet sitten sen, että kun se ihminen lähtee siitä paranemaan ja sinun työllä on oikeasti merkitystä. Ja sitten se, että sinä näet sen, että se ihminen siitä oikeasti hyötyy siitä, mitä sinä teet. Ja sitten se, että meillä ainakin se, että niinku työporukka on ihan äärimmäisen hyvä. Et se on se yhteisöllisyys on niinku iso. Iso osa kyllä tätä työtä. Että me tehdään yhdessä sitä työtä. Joo, se on hyvä, että semmoinen sisäinen arvostus on kuitenkin kyllä siinä työporukassa. Mutta se on niinku, ei voi sanoa, että se, no, siis, sehän on niinku työssä kuin työssä, että aina on työnantaja ja työntekijä, ja sitten välillä ollaan napit vastakkain, ja sitten välillä päästetään yhtä suuntaa enemmän. Nyt on niinku onneksi se suunta rupeaa olemaan se, että niinku nyt mennään niinku yhteen suuntaan molemmat. Halutaan päästä siihen tilanteeseen, että meillä on jatkossakin hyvää terveydenhuoltoa, ihmiset saa kaikki hoitoa, ketkä haluaa. Ja ilmeisesti töitäkin on tarjolla alalla, kyllä, että myös sekin on yksi syy, miksi kannattaa mennä, että ei tarvitse tavallaan sitä pelätä, että ei pääsisi sitten minnekään, että ilmeisesti niin kuin aika paljon haetaan sairaanhoitajia kuitenkin. Kyllä, kyllä, siis töitä niin kuin riittää, ja sehän on niin kuin jatkuva trendihän se on, että sitten kun ihmisiä eläköityy, niin työntekijöitä tarvitaan aina lisää. Ja sitten se, että ajatellaan, että itsekin tässä vielä tässä ammatissa on sinne eläkeikkään asti, mikä luultavasti on sitten itsellä joku vajota 70, niin 30 vuotta kun tässä vielä on, niin tekijöitä vaan tarvitaan lisää. Kyllä noita, jos vaikka työkkärin nettisivuilta katsoo työpaikka-ilmoitukseen, niin siellä on aina kyllä sairaanhoitajia, niin kuin 10 ilmoitusta ainakin. On varmasti joka päivä, kun katsoo, niin kyllä niitä sille ihan pelkästään niin kuin yhdessä kaupungissa. On, on. Kyllä niitä on siis paljon on töitä, että, niin kuin, että on varaa mihinkään niin kuin haluaa mennä. Että nyt on siis sairaanhoitajalle on semmoiset niin kuin työntekijän markkinat, että on, niin kuin, pystyy vähän kahtomaan, että mitä haluaa ruveta tekemään ja mitä haluaisi tehdä. Että se on kyllä, nyt on varaamista valia. No sekin on ihan hyvä asia varmasti, se että on sitä valinnanvaraa just, että mikä kiinnostaa. Kyllä. Joo. Ja siinä se tulee tavallaan näkyviin sitten just se, että sitten kun sä oot sairaanhoitaja, niin sulla on, niin kuin oli äsken puhuttu, että sitä on sitä valinnanvaraa, että sä pystyt, se on niin laaja-alainen, minne sä pystyt niin kuin menemään tekemään töitä. Ja se on niinku, se on ainakin itse omasta mielestäni se on tosi hyvä. Et sitten ei vaan tarvi niinku yhteen tiettyyn homman jumittaa. Kyllä. On semmoista akuutimpaa työtä ja sitten on semmoista niinku pitkäkestoisempaa työtä, mitä voi tehdä sitten. Joo. Miten se sairaanhoitajan työhän on yleensä vuorotyötä? Kyllä. Kolme vuotta. Aika monesti joo. Joo. Onko sulla mitenkään? No minä nyt itse olen silleen, että nyt on pääasiassa tehnyt niin kuin aamuvuoroa plus sitten niitä päivystyksiä, että sitten päivystän niin kuin varalla kottoa käsin, että sitten lähden töihin, jos soitto tulee. Mutta meillä niin kuin meidänkin työyksikössä niin se on 3 vuorotyötä. Tietenkinhän se pääasiassa se toiminta leikkaussalissa
painottuu aamuun, että silloin tehdään niin kuin tavallaan ne suunnitellut leikkaukset ja semmoiset elektiiviset leikkaukset tehdään päiväaikaan ja sitten ilta-yöaikaan sitten tehdään kiireelliset, mitä tarvitaan. Sitten tietenkin ajatellaan, jotta teho-osastoa, päivystystä, muita niin kuin vuoden osastoja ja tämmöisiä, niin siellähän se on se kolmessa vuorossa, niin siellä pitää olla melko lailla sama henkilökuntamäärä koko ajan. Puhutaan niin kuin tietysti vähän vaihtelee niin kuin osastottain, mutta esimerkiksi niin kuin, jos ajatellaan tehohoitto, niin siellä on kuitenkin ne samat potilaat ja ihmiset on siellä hoidettavana niin aamulla, illalla kuin yöllä. Et siellä pitää melko lailla sama henkilöstömitoitus olla niin kuin koko ajan. Mutta sulla on hyvä tilanne sille, että on sitä... Joo, ja tässä tullaan taas sitten siihen, että miten niinku, esimerkiksi niinku työnantajan kanssa onnistuu tämmöinen niinku, semmoinen tietynlainen oman työhyvinvoinnin rakentaminen. Että siis on, siis just niinku oli puhetta, että huonoja puolia, mutta siis se, että kyllä työnantajan kanssa on pystynyt neuvottelemaan just näistä, että pystyy pikkusen sitä omaa työhyvinvointia muokkaamaan, että itsekin on viimeisimmän yövuoron tehnyt. Tai yövuorot tehnyt, olisiko sitten joku 6 vuotta aikaa. Okei. Et sitten niin kuin oli tavallaan se, mutta sitten ei, mulla ei enää sitten vaan niin kuin yksinkertaisesti ero kestelystä. Et sitten rupaisi tulemaan sitä tykyyttelyä ja et se on nukuttua ja muuta. Niin sitten niin kuin työnantaja kuunteli sitä asiaa, että no sitten ei kannata sinun ehkä tehdä, että sitten pystyt tekemään muuta työtä. Mutta kyllä se pääasiassa, siis meilläkin on se 3-vuorotyö ja ihmiset tekee 3 vuoroa. Ja sitten mitä itsekin teki kuitenkin siis ennen sitä 3 vuoroa, niin kyllä se meillä kuitenkin suunpiliminen. Joo, et vielä nyt tuli tuo mieleen siihen niihin huonoihin puoliin, että, tai mikä voi kuormittaa niitä hoitajia, niin se vuorotyö. Et etenkin siinä ehkä se yö on semmoinen haastavin. Kyllä siis yö on kuitenkin, siis se on se... Tietenkin siinä on se, että osalle se yötyö niin kuin sopii paljon paremmin. Ja sitten tietenkin se, että niin kuin monessa paikkaa on tavallaan se, että tehdään niin kuin sitä autonomista työvuorosuunnittelua. Että pystyt vähän itse suunnittelemaan näitä työvuoroja, että miten sä teet niitä. Että sitten niin kuin esimerkiksi just näitä yövuoroja, niin sinä teet sitten niin kuin useamman putkeen, ja sitten sulla on joku jonkun päivän tauko, että sitten sä saat niinku huilata, ja sitten taas on niitä yövuoroja. Että sitten tavallaan siinä tulee semmoinen tietynlainen niinku yhtäjaksoisuus niissä työvuorossa, että se niinku sitä tiettyä kaavaa sitten toteuttaa. Mutta sitten se on jos ajatellaan, että sä teet yövuoroja, ja sitten jossain vaiheessa sitten yövuoron jälkeen, niin sittenhän sä joudut välillä tekemään sitä, että sä teet yövuoroja, sitten sillä on sinä pikkusen huili, ja sitten sä teet aamuvuoroa, iltavuoroa, sitten taas pikku huili, sitten taas yövuoroja. Niin on, se on yksi kuormittava tekijä. Niin kyllä. Niin kuin kaikissa 3-vuorotyössä. Kyllä. Mutta se on hyvä, että siihen pystyy itse kuitenkin vaikuttamaan, ja varmasti jos olisi enemmän työntekijöitä, niin se helpottuisi se suunnittelu vielä niin, siinä. Kyllä varsinkin niin kuin osastolla, kun ajatellaan, että siellä sitä henkilöstöä pitää olla niin kuin saman verran niin illalla, yöllä kuin aamulla, niin siellä se varmasti sitä, kun henkilökuntaa olisi enemmän, niin sitten se kuormittavuutta pystyy sitten pikkusen sillä tavalla laskemaan. Joo. Onko sulla jotain vinkkejä tuohon vuorotyöhön, että jos mietitään niin kuin ylipäätään muitakin aloja, että se, että jos on 3-vuoro tai 2-vuorotyökin, niin että mitenkä sen muun arjen sitten saisi pyörimään siinä ympärille. No kyllähän se on, että jos tekee niin kuin yövuoroa, esimerkiksi jos tekisi vaan pelkästään yövuoroa, niin siinähän tulee sulle muodostu se tietynlainen rytmi. Ja sitten siinä joutuu niin kuin antamaan pikkusen myöten sitten siitä, että sä teet sitä yövuoroa, eli sä oot niin kuin töissä silloin, kun muut nukkuu, ja sitten sä nukut silloin, kun muut on niin kuin vappailla ja näin. Mutta sitten monesti niissä yövuorossa on sitten se, että sitten kun sä teet semmoisen yöputken, joitain öitä putkeen, niin sitten sulla on niitä vappaa päiviä sitten sillä välillä. Että sitten se melkein se sosiaalinen elämä, niin sitten se pitää hoitaa sillä välillä. Ja kyllä se niinku, no tietenkin jos ajatellaan, niin kyllä se pitää huolehtia se, että sinä syöt hyvin ja sitten muistat levätä myös niinku niiden yövuorojen jälkeen. Että se lepo on kuitenkin kohtalaisen tärkeä. Ja sitten niin kuin
itselle se just kohtuu, niin kuin koetu tavallaan se yövuorojen tekeminen, että minä en sitten enää osannut nukkua niiden yövuorien välillä. Niin. Että sitten kun meilläkin oli jo nuorimmainen, tai siis tota esikoinen oli sitten jo hoidossa ja muuta, niin sitten minä en oikein osannut niin kuin nukkua sitten, mitä niitä, tuota, että olisin nukkunut pidempään ja muuta ja sitten hakenut hoidosta pois. Minä olin sitten se, että minä hain sitten aina sen tytön mahdollisimman aikaisin pois hoidosta ja sitten me oltiin kotona ja sitten mulla ne yöunet jää vähän vähemmälle. Tai ne unet sitten jää vähän vähemmälle. Sitten nukuin aina pikkutirsat penskan kanssa ja sitten aina pikkutirsat ennen töihin lähtee. Joo. Joo, minä tein yhdessä vaiheessa elämää lehenjakkoa yöllä. Mm. Niin, ja siis ne oli silleen lyhyitä, että se oli joku 3-4 tuntia vaan se työpäivä, mutta se, kyllä se tuntui tosi kuormittavalta se yö. Ja sitten mullakin oli vähän sama ongelma, että ei oikein osannut nukkua. Joo. Niin kuin ennen sitä, eikä se, niin kuin kun lähti töihin, niin väsytti tosi paljon. Ja sitten kun loppui se työ, niin sitten ei nukuta, kun on energisoitunut siinä. Joo. Siis se on just se sama, se oli itsellekin niiden yövuoren aikaa, että kun lähit töihin, niin väsytti. Ja sitten, että olit nukkunut niin kuin ykköstunteja siinä ennen työvuoroa. Mm. Niin väsytti, ja sitten kun se yön kävi töissä, niin kun kärvistelit sen, niin oli tietenkin väsynyt senkin jälkeen, mutta sitten kun menit kotiin, niin sitten siitä huolimatta on saanut nukkua. Niin. Että se oli semmoinen niin kuin noidenkehä oli kyllä valmis siinä. Joo, se on. Mutta niin kuin sanoit, niin siinä on toki eroja, että jotkuthan taas luonnostaan valvoo yöllä. Mm. Että voi olla ihan luonnostaan semmoinen rytmi, että kyllä nukkuu päivällä ja valvoo yöllä. Kyllä, ja osalla se niinku osaa sanoakin jopa sitä, että hyö mielellään tekee enemmän yövuoroa. Mm. Että soppii heille paljon paremmin. Että siinä tulee niinku, esimerkiksi meidänkin tuossa, niinku, ajatellaan tälleen sairaanhoitajahommista, missä 3 vuoroa tehdään, niin siinä pystyy myös niinku vaikuttamaan aika paljon siihen, että minkälaista vuoroa sä teet. Että just tavallaan se, että kun monesti aamuvuorot niin kuin sijoittuu käytössä kahtoon, että ne alkaa joko 7 tai 8 ja kestää sitten sinne 3-4. Iltavuorot on sitten niin kuin 2-9-10 sille välille. Ja yövuoro on sitten monesti siitä 9-10 sinne aamu 7. Niin sitten se, että sä pystyt kuitenkin aika hyvin sitten sumplimaista, että minkälaista vuoroa sä haluat tehdä, koska kuitenkin se tarve on kaikissa vuorossa. Mm. Et sitten esimerkiksi kun tämä on minulle tosi hyvä, että minä saan tehdä sitä aamuvuoroa pääasiassa, niin se käy niin kuin tähän minun elämänrytmiin hirveän paljon paremmin, että mä menen aamulla töihin, sitten mä pääsin 3 pois, minä hain 3:30 lapset kotiin, ollaan kotona, sitten minä kerkin käydä illasta aina salilla pari kertaa ja sitä tehdään. Hmm. Että se omaan rytmiin kävi tosi hyvin. Että tämmöistä niinku joustamista tulee niinku tavallaan pystyy sitten pikkusen sitä omaa työjaksamista tällä, näillä sitten suunnitelmilla aina tekemään. Joo. No tuolla alalla varmasti olisi hyötyä siitä just, että siellä on semmoisia ihmisiä, joilla on vähän eri se vuorokausirytmi. Kyllä, kyllä. Sitten saisi jaettua niitä silleen. Kyllä, kyllä. Että siinä on, ja sitten se on tosi hyvä, on sitten just tämä, että ihmisiä on, jotka mielellään tekeekin just enemmän iltaa ja yötä ja muuta. Ja sitten meillekin, niin kuin minunkin työyksikössä, moni ihminen sanoi sitä, että niin kuin pelkä aamuvuoron tekeminen niin on raskaampaa kuin se, että tekisi niin kuin iltoja välillä ja aamuja ja öitä välillä, että tulisi sitä vaihtelua enemmän. Että on niin kuin työvuoron monipuolisuus osalle ihmisille kävi tosi hyvin. Mm. Joo, eli päästiin siihen, että se voi olla hyväkin asia toisaalta, kyllä, tuo vuorotyö. Kyllä, kyllä. On, siis se on, kyllä minä itse ainakin näen sen semmoisen, että se on osalle ihmisille on varmasti niin kuin äärimmäisen hyvä, että sitä pystyy sitä työvuoroa tavallaan suunnittelemaan itselleen silleen käypäisemmäksi just siihen oman elämän rytmiin. Että kyllä se on, niin kuin, kyllä minä itse ainakin näen sen tietynlaisena semmoisen niin kuin positiivisena puolella. Joo, kyllä. Ja tosiaan haaste siinä ehkä just se, että on liian vähän työntekijöitä, niin ei pysty ihan niin suunnittelemaan niitä, miten haluaisi. Niin, että kyllä siinä niin kuin, se on tavallaan se tietynlainen vähyys sitten siinä henkilöstössä, niin se pikkusen niin kuin kavaentaa sitä, että et ihan pysty niin kuin tekemään niin kuin mielessä mukaan. Mutta se, että kuitenkin sä pystyt aika paljon vaikuttamaan sitten siihen, että miten se onnistuu. Kyllä. Ja sitten tässä tuli just sitten siihen, että sitten tavallaan meilläkin niin kuin hoitohenkilökunnalla muuta, niin se on ainakin siis hyvinkin sille yhtenäistä on, että monesti asioista pystytään keskustelemaan niin kuin kollegoiden kanssa sitten se, että jos mulla on tämmöinen tilanne, että minä tarvitsin tähän vähän tämmöisen vuoron, ja sulla on tämmöinen, että voin joku vaihtaa ja
tämmöistä. Että sitten se on tavallaan semmoista niinku hyvin keskustelevaa on myös sitten se, että pystyy niitä työvuoroja vähän sitten suplimaankin aina. Että riittää kuitenkin porukka joka vuoro, mutta sitten pystyy näillä toimilla sitten pikkusen säätämään sitä, että sopii itselleen sille vuoriin myös semmoiseksi, että onnistuu se omaakin elämän pyörittäminen sitten sen sivussa. Joo. Minkä verran siinä on taukoja työpäivän aikana? No ne on ihan niin kuin melkein voisi sanoa, että TESin mukaiset taut. Että se on se 10 minuutin kahvitauko, noin 20 minuutin ruokatauko ja sitten semmoinen 10 minuutin lisätauko on sitten vielä yleensä iltapäivästä. Tällä syklillisen, niin kuin meillä monesti mennään. Minä puhutaan sitten niin kuin leikkausyliympäristöstä. Meillä on sitten, kun me ollaan siellä salissa töissä, niin meidät pitää tulla joku sitten aina tauottamaan sieltä. Osastolla sitten tietysti minun vähäisen osastotyön kokemuksen mukaan, niin siellä kun on sitä haipakkaa, niin ne tauot pidetään siinä välissä, kun vaan kereettä. Mm. Sisältyykö ne siihen työaikaan? Kyllä. Joo. Et se on niin kuin käytössä kahtoon, se on se puolisen tuntia niitä taukoja tullut. Väkisäätteisiä taukoja. Sen mukaan. Joo. Minkä pituinen se oli se työpäivä yleensä? Mainitsit 8 tuntia. Jo. Se on keskimäärin. Se muistaakseni on 7 tuntia ja joittaa. Onko se 7 tuntia 45 minuuttia, kun se on se keskimääräinen työaika? Jos en ihan väärin muista. Joku voi korjata sitten sen, että paljonko se on, mutta se on noin 7 tuntia 45 minuuttia, se on se keskimääräinen työaika. Joo. Vai 38 minuuttia, joku tämmöinen. Joo. Minkä verran tuota siinä opiskelussa tulee tiedettä, että sehän voi olla yksi, mikä houkuttelee siinä lääkäriksi opiskelussa se tiedepuoli, että varmasti jonkun verran on, että sinäkin olet nyt hienoja termejä tässä välillä luetellut, niin minkä verran sitä tulee siihen? No kyllähän siinä niin hoitajallekin kuuluu siis niin sisätautioppia, ihan siis niin ylipäätään kaikenlaista anestesiologiaa ja fysiologiaa, anatomiaa, kaikkea tämmöistä käyvää. Siis niin ihan kyllä siinä on sitä semmoista niin tietynlaista tieteen käymistä on hyvinkin paljon. Että ei nyt voisi myö hoitajahommissa vähemmän meidän tarvii niin semmoista kemiaa, fysiikkaa, tämmöisiä käydä läpi. Mutta siis se on hyvin paljon painottuu sitten niinku siihen ihmisen anatomiaan, ihmisen fysiologiaan. Sitä kautta sitten mennään sitten sinne biologian puolelle ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten jokaiselle hoitajalle, sairaanhoitajalle kuuluu sitten niinku tehdään sitten niinku se opinnäytetyö työ tehdään, mikä on taas sitten semmoinen tietynlainen harjoittelu siihen, että miten tehdään niinku semmoista tutkimustyötä, joka sitten tavallaan sitten myös antaa valmiuksia siihen, että siitä kautta pystyy sitten miettimään sitä, että haluaako jatkaa sitten vielä eteenpäin niin kuin just sitten enemmän just tavallaan sinne yliopistopuolelle sitten sitä niin kuin enemmän tieteitä, tiedettä ja tieteen pariin sitten enemmän. Mutta semmoista niin kuin se enemmän sairaanhoitajapuoli just keskittyy siihen tavallaan siihen ihmiseen itsessään ja siihen hoitotyöhön, mitä tehdään. Et sitten niin kun siihen kuuluu harjoittelu, ja on varmasti opiskeluista, niin kolmas osa on harjoittelu. Että ollaan sitten tekemässä sitä työtä. Joo, kyllä. Joo, voitaisiin varmaan ruveta tätäkin taas päättämään. Joo. Tätä keskustelua. Paljon tuli hyviä asioita. Tässä nyt tuli niin kuin sekä hyviä että huonoja puolia alasta. Ihan tosi rehellisesti kerroit kaikkia näkökulmia, että se varmasti kiinnostaa kuulla näitä molempia. Mutta että haasteita on, mutta ei ole tosiaankaan niin kuin semmoinen ala, että ei kannattaisi tulla, vaan nimenomaan enemmän kannustat siihen, että tulisi kyllä, ihmisiä alalle. Kyllä, kannustan. Ja siis se, että niin kun työnä, siis itse tykkään työstä, ja työnä on äärimmäisen haastavaa, ja sinä voit haastaa itsesi niin kun koko ajan. Ja sinulla on niin kun mahdollisuuksia oppia joka päivä jotain uutta. Et se, että niin kun, nyt mitä on niin kun sen reilu 10 vuotta ollut tuolla leikkaussalissa ja töissä, niin jokainen päivä on erillään. Jokainen päivä tuo aina jotain uutta. Joo, se on varmasti. Että se ei ole todellakaan vaan semmoista liukuhihna työtä, että samaa. Että se on varmasti hyvä, että on paljon vaihtelua. Ja jokainen, kenenkä kanssa jokaista ihmistä jotain hoitaa, sillä jokainen ihminen on erilainen ja se tuo siihen aina se oman niin kuin semmoisen tietynlaisen muuntokerrotoimen ja
Sitten kun sä menet töihin, niin aina sinä et tiedä, että mitä sinä tulet sen päivän aikaan tekemään. Että sieltä voi ovesta tulla ihan mitä tahansa, mitä joutuu hoitamasta. Joo, kyllä. Mut hyvä, kiitos tosi paljon tästä. Ei mitään. Tämä on hyvä.